No niin, nyt sitä lähdettiin pyöräilemään tällä uudella Sikatsulla ja meno on ihan mahtava. Ainoa mikä huono puoli tässä meikäläisen pyöräilyssä on oikeeta pakottaa pikkusen tuota oikeeta pohjetta. Sitä pakottaa pikkusen, kun mä sain sen suonenvedon tuossa aamulla ennen kuin mä heräsin. Niin tota, vedetään mulla taas tota seiska vaihteella nyt tätä mäki tästä ylös. Näin. Päästään vauhtiin tästä. Pyöräileen. Rullataan tästä eteenpäin. Joo, tästä lähti meikäläisen pyöräily ja kello on 6:50. Kun meikäläinen lähti pyöräileen ja meikäläisellä vasta pitää olla pelipaikalla varttiin vai 9. Meikäläinen ehkä lähti vähän aikaisemmin. Ehkä vähän liian aikaisin, mutta saadaan sitä sitten pyöräiltyä, jos ei ole vielä aikaa. On ainakin aikaa pyöräillä sitten. Ja tällaista. Vähän tuntuu oikeassa jalassa, pohkeessa tuntuu, kun tuli se saakotin kauhea suonenveto, kun mä heräsin siihen puhelinsoittoon, kun kännykkä herättää uudesta. Sitten yhtäkkiä otti niin jalkaa, että mä ajattelin, että nyt ei tule mitään kuin kiristää pohjetta, niin se on vähän vielä tossa, kun rappusia tulin. Eli vaikka mä en eilen pyöräilly, mä oon kulkenut jatkuvasti rappusia ylös alas, mä en käytä hissiä. Mä oon moneen hetkeen nyt käyttänyt hissiä, että oho. Juomapullon otin mukaan, mutta ainoa, että mä urin ottaa, niin aurinkolasit jäi taas ottamatta matkaa. Ne taas jäi. Sieltä se paistaa aurinko mukavasti. Ne nyt jäi ottamatta orskat. Ne olisi pitänyt napata matkaan, mutta ei unohtu. Enää en palaa hakee niitä. Olen jo pitkällä matkalla menossa kohti eteenpäin, niin en sitten enää hae noita arskoja. Enkä muistanut siinä vaiheessa, kun pistin kameran päälle, niin muistin nyt vasta, että ne arskat jäi ottamatta, mutta ei sille voi mitään. Ja kuka se siinä meni ohi? Skootterilla veni niin perikuleesti punaisella paholaisella, niin kuin sanotaan, niin se oli DJ Pate 246. DJ Pate meni siinä aika näppärästi ohi tolla. Mä uskon, että se oli DJ Pate, kun se näytti niin tutulta, että jos katselet videon, niin terveisiä vaan, menit mopolla ohi, kun olin pyöräilemässä, mutta et töötänyt, etkä tiennyt huomasitko, mutta terveisiä vaan DJ Patelle oikein kovasti tässä, että täällä vaan pyöräillään ja nähdään tuttuja, mutta ei muuta kuin terveisiä. Meikäläinen jatkaa matkaa täällä pyöräilemässä.